Moikka! Mun piti itse asiassa kirjoitella tuossa postausta meidän fuksiaisista, jotka oli tuossa viime keskiviikkona. Ja sit kun mä rupesin kirjoittamaan, niin toi Blocker taas pyyhki koko tekstin pois. Mä en ymmärrä mikä siinä on, koska se teki just pari päivää sitten sen saman jutun, että koko teksti vaan lähti. Mä jouduin kirjoittamaan koko jutun uudestaan, niin nyt mulla meni hermoja. Päätin, että ehkä mä sit yritän tätä videoa, jos mä saisin tän sit ladattua sillai suht inhimilliseen aikaa tonne YouTubeen. Mutta joo, tosiaan meillä oli fuksiaiset tossa keskiviikkona. Ja meillä alkoi koulu 8:00. Ja sitten lähdettiin sieltä suoraan Helsinkiin. Ja oli kyllä vähän väsynyttä porukkaa, kun meillä oli tossa tiistaina oli ykkösten virkistyspäivä. Ja sinne oli kans lähtökoululta ennen 8:00 jo. Ja sit mä olin himassa joskus 7 aikaa illalla. Niin ei sitä unta ollut. Oho, tää vittua. Lähti laturitietokoneesta. Niin, ettei ollut hirveästi unta tullut. Nyt tuli viesti. Ei ihan nyt niinku suju tää mun ideoni. Niin, että aika väsynyttä porukkaa oli. Mut kyllä se siitä sitten me yhden aikaa lähdettiin Stacylta Kaivariin kohti ja sitten Kaivarissa oli kaikenlaisia rasteja, mitä suoriteltiin johonkin 9 asti illalla ja sitten mentiin siitä vielä Espalle istuskelee. Ja sitten oli tarkoitus lähteä Tivolin jatkoille, mutta mulla kävikin semmonen hauska juttu, että mä en löytänyt mun lompakkoa mistään. Ja sit siinä soiteltiin Hesburgeriin ja me oltiin siis käyty Hesessä syömässä aiemmin, mutta ei sitä sielläkään ollut. Ja sitten lähdettiin Katrinkaan kattoo Espalta, mutta ei se sielläkään ollut. Ja siinä sitten meni loppuilta kivasti kortteja sulkiessa. Ja mulla oli lompakossa kaikki verkkopankkitunnukset ja silleen. No, ei siinä. Sain kortista suljettua ja seuraavana päivänä sieltä Hesburgerista soitettiin, että hei, sun lompakko onkin täällä. Jes, hyvä, että suljin kortit. No, sitten mä kävin eilen hakemassa sen lompakon sieltä Heseltä ja Visa Electron oli hävinnyt. Kaikki muu oli tallella, mutta sitten lompakosta puuttuu Visa Electron kokonaan. Et ehkä se on sittenkin ihan hyvä, että mä suljin ne kaikki kortit. Mun pitää vaan noin verkkopankkitunnukset nyt hakea jostain Sampon konttorista tai jostain. Mut joo, semmonen hauska keissi. Muuten fuksiaiset meni superhyvin. Meillä on ihan sikahyvä toi. Taas lähti tää laturi. Mä pyörittelen sitä tollain varpaita tossa koko ajan, niin ei ihan lähtee. Ehkä mä nyt jätän sen rauhaa. Mut niin, meillä on tosi kiva ryhmä. Ja oli ihan sikasiistiä suorittaa niitä kaikkia tehtäviä. Ja loppuillasta ei oltu ehkä hirveän skarppeina, niin se tehtävien suorittaminen oli vähän ehkä heikkoa. Me ruvettiin sit lahjoon niitä tuomareita. Mä taisin antaa 2 eri tuomarille hieronnan siinä ja mitäkään niin. Sitten tarjottiin alkoholia ja tupakkaa ja nuuskaa tuomareille. Ja yhdessä vaiheessa 2 meidän ryhmäläistä jätkää oli alastikki siellä ja ihan rupesi pisteitä ropisee. Mutta joo, Tivoli jäi näkemättä, mutta ehkä ihan hyvä, niin tuli hyvät yöunet, koska sitten oli taas torstaina jo koulupäivä. Meitä oli ehkä... No ensimmäisellä aamutunnilla 8 oli ollut kai 5 ihmistä koulussa. Sitten tokalla tunnilla oli ollut kai puolet ja sitten vikalle tunnille sieltä puuttui kai ehkä 5 ihmistä. Et mun mielestä ihan hyvin porukka jaksoi sinne kouluun. Mä ite menin vasta sinne vikalle tunnille. Yskää. Mutta joo, ei mulla ollut muuta. Tulin vaan pitkästä aikaa höpisee. Itse asiassa mun ei ollut tarkoitus höpistä videolla, koska mun ääni on taas vähän käheenä. Mä oikein ymmärrän, että mikä tässä niinku on, kun tää on koko ajan tämmönen. Joo. Mutta ei mulla tosiaan muuta ollut. Kaikille niille, jotka on vasta menossa fuksiaisiin, niin toivotan erittäin hauskaa päivää ja iltaa, koska meillä oli ainakin ihan sikakivaa. Ja kaikille, jotka on jo fuksiaiset viettänyt, niin I feel your pain, koska se olo seuraavana päivänä ei ollut kauhean hyvä.
Mutta palaillaan taas. Moikka!